Ja väitän, että nuo harhasyötöt ja nämä asiat liittyvät siihen. Oliko ihan selkeää, missä olisi pitänyt olla tarjonnat ja niin edelleen, mutta paljon tuli kyllä kiekon menetyksiä ja sekin tietysti vaikuttaa tuollaiseen itseluottamusasiaan ja kaikkeen siihen, miltä se peli sitten näyttää. Sehän hidastaa peliä myöskin. Kyllä, ja sitten Pos joutuu sen siirtämään kuitenkin päätyyn, josta Heljanko sen pysäyttää. Winberg Merelältä loistava siirto ja näin tullaan 2-1 vastaan. Kossilappi tekee tämän ensimmäisen maalin tähän peliin. Olipa hienosti käännetty Ruotsin hyökkäys ja sen jälkeen varsin selkeillä siirroilla pelataan 2-1 vastaan Kalle Kossilalle maalintekopaikka. Peli on 1-0. Joo, ja sitten tässä tää fiisikko on niin sanotusti synkronissa. Tästä halusi Jursi aina puhua synkroni, niin että kaikki tietää mitä tekee, ajoitukset on kohdalla, vauhti on kohdalla, kukaan ei mieti. Silloin sulla tulee tämmöisiä tilanteita, että naps jo 2-1 ja vielä ihan loistava tämä viimeistely. Ja sitten tämä viimeinen ratkaiseva syöttö, tämä Puistolan, ei ole niin helppo. Eikä se ole niin helppo myöskään ampua, että sä ammut just nimenomaan tonne ylös. Vähänkin olisi ampunut alemmaksi, tuonne olisi torjunta tullut. Rauhoittaa. Vielä on minuutti 15 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Pajuniemi hyvin sieltä muodon läpi. Haetaan Antti Suomela lapaa. Suomela pelaa keskelle. Nurmi vinguttaa verkkoa. Peli on 2-0. Ei sen tuo kummallisempaa tarvitse olla, jos siinä on lapa vapaana. Kiekko siihen ja tuossa on Nurmella aikaa jopa ottaa haltuun ja ampua sitten. Kyllä, tosi hyvä Markus Nurmelle. Nurmi on todella hyvä tehnyt sitä niin sanottua likasta duunia ja työtä paljon ja nyt vielä pistää verkot heilumaan ja just Suomella ja Nurmi on ollut nyt tässä turnauksessa niin tähän mennessä niin ihan Suomen kärkipelaajia ja oli siinä huonossa tsekkipelissäkin oli hyviä. Loistavasti pelattu, mutta kyllä vastaavasti pakko sanoa. En tiedä mitä studio mahtaa tästä olla mieltä, mutta aika heikosti puolustettu Ruotsin alivoimalta. Suomela. Onhan tää nyt aivan erinäköistä kuin Ruotsin ylivoima. Tää on todella tämmöistä ylivoimaa. Alkaen siitä, että ollaan vastustajan alueella. Pajuniemi, Kinnunen viivasta ja peli on 3-0. Tässä tulee se toimitus. Sanoinko, että Kinnunen on aika hyvä ranteella nimenomaan. Tää on hänen iso vahvuus, että kyllä pystyy niinku tuolta ja sen takia tuota ylivoimaa pääsee pelaamaankin. Että todella hyvä rannenveto. Suomen maalilaulussa todetaan, että aina kun mä lämmään, mutta tämä ei ollut sellainen, vaan aina kun toimitan voisi olla uusi sovitus tästä. Erinomainen toimitus ja se menee nähdäkseni suoraan sisään. Zürich Lionsin Santtu Kinnunen maalin tekijänä 2 edellistä kautta miehellä AHL:ssä Charlotte Checkersin joukkuessa. Ensimmäinen kausi hänellä Sveitsissä meneillään ja näiden otteiden perusteella Leijonissakin saattaa jokunen peli olla vielä edessä. Hänellä on iso potentiaali. Mun mielestä tätä puolustuspeliä pikkusen vielä jämäkemmäksi, niin tää hyökkäyspään pelaaminen, kiekollinen pelaaminen, siihen kiekollisen pelaamiseen ehkä sitä huolellisuutta vielä omalla alueella tulee lisää, niin tässä on semmonen kaveri, kun pystyy pelaamaan moni vuosia. Kiekkoa hyökkäysalueella. Holm toimii tässä pelin rakentajana, avaa tuonne De La Roselle vasemmalle puolelle hyökkäys siniselle. De La Rose, nyt on hänellä yllättävän paljon tilaa. Maali on siirtynyt pois paikaltaan tässä. Jos en ihan väärin nähnyt. Katsellaanpa uudestaan. Lennström tuulettaa maalia. Tuomari näytti mielestäni maalia. Katos, kun mäkin katselin, että se olisi vähän siirtynyt se maali. Katsotaan. No ei se ihan vähänkään ole pois paikaltaan. Nyt se on pois. Joo, ennen kuin eihän se nyt voi maali olla. Ei. Toki tämäkin päiväselvä tilanne. Ei maalia, lukemat edelleen 3-0. Sanoin. Alueelta ulos 10 sekuntia enää jäljellä. Suomi tämän ottelun voittaa ja taitaa voittaa. Jättää Ruotsin nollille. Kyllä vain. Ruotsi ei onnistu kertaakaan tänään maalin teossa. Ottelu on päättynyt ja se päättyy Suomen 3-0 voittoon.